Patrulleja. Niin, että sanotaan, että kaikki mikä sataa ennen markkinoiden loppua sataa suoraan laatuun. Juu, näin on. Niin. Juu. Varallisuuden valvonta. Joo. Missä me olemme? Hyvä pari valvontaa. Joo, joo. Toinen on saa lukea ja laskea ja toinen sit on muuten vaan äänessä. Tai siis... niin. Joo, joo. Niin. Joo. Tuossa on toi aura jokin. Vähän kovemmin sataa, niin mitä kaloi Aurajoissa silloin eniten? Kaloi. Tietääkö joku siellä, mitä kaloi Aurajoessa? Sata. Miten? Riiskaloi. Kaloi. Kummasi kaloi. Paljon muita sitoista. Joo.